onko me siellä, toi kamera on käynnissä ja... Vetomiesralli. 30. Joo, Vetomiesralli 2013 ja Jukojärvi. Oho. Johan röpisi. Ja tuolla lähetään sitten. Joo, 15. 10. 5. 140 alas. Huomio. Oikein hidas pitkä. 8 ylös. Oho. Pikku nyt vähän oikein. 5. Vasen nopee, pitkän pitkä. 3. Vaalilla vasen hidas kapee. 6. Vasen koo paha sunkku, älä. Lyhyt oikein nopee. Pikku nyppy 3. Vähän vasen, nyppyvaro heti oikein hidas. 4. Vaseri miinus pitkä yli sisältä. 5. Huomio, oikein hidas pitkä sunkku. 5. Nyppy vasen laita 6. Nyppi jatkuu lyhyt oikein vasen helppo kapee uraat. 8. Pikkunyppy jatkuu pikkunyppy 3. Oikein vasen K. Nyppi jatkuu oikein täys. 6. Nyppy 8 suoraks varo kapee. Oikein K leikkaa. Lyhyt vasen täys. 6. Vähän vasen 4. Risteys oikea vasen K kiree, älä. 5. Oikee eri, pitkän pitkä, yli 2 nypyn. Lopussa sisältä yli. 5. Lyhyt vasen täys. Nyppy 3, oikee eri bus. Nyppy täys 8. Nyppy oikealta 7 alas. Vasen eri bus, pitkä suppu. 6. Vaseri plus 7. Oikee eri pitkä yli 5. Huomio, risteys oikee hidas. Isommalle tielle. 180. Oikee täys 100. Tätä huonosti kunnossa. On. Nyppy 5, oikee helppo tarkka pysy. 6. Vasen täys miinus 8. Lyhyt vasen helppo. 130. Nyppy täys 100. Nyppy täys 200. Nyppy 8 oikee eri plus älä. 140. Nyppy täys 120 ylös. Vasen täys yli jatkuu, nyppy vasen laita, sidon vähän, 100. Nyppy vasen täys, 150. Oikee helppo sisältä, yli pudottaa, 8. Nyppy 5, risteys vasen, hidas. 5. Vasen eri plus yli. Jatkuu oikee täys, 120 ylös. Nyppy 6, nyppy oikee helppo tarkka, älä varo 2 paalia. 240. Huomio, pikkunyppy jatkuu vasen K kiree sisältä. Nyppy täys, oikee täys, 150 alas. Lyhyt vasen 6. Lyhyt oikee vasen eri. Lopussa sisältä yli. 6. Oikee eri. Plus yli. 5. Nyppy 2. Varo ristes vasen hidas. Pikku nyppy 3. Oikee nopee. 370.
jatkuu lyhyt vasen eri plus urat. Oikein täys yli 8. Pikku nyppy jatkuu vasen helppo tarkka pitkän pitkä varo kirraa lopussa. Nyppy oikein eri pitkä kirraa vähän. Lyhyt vasen täys 6. Lyhyt oikein täys 4. Nyppy lyhyt vasen täys 110. Pikku nyppy vasen oikein helppo 120. Huomio, oikee K jatkuu, oikee K kiree pitkä 6. Pikku nyppy lyhyt oikee eri plus 6. Lyhyt vasen helppo. Huomio, nyppy sido 3 oikee K kiree 5. Vasen K alussa yli heittää 3. Oikee eri plus, tulee paha paikka, nyppy 5. Pikku nyppy oikee eri lopussa sisältä yli, varo 4, vasen nopee. Vasen nopee. Nyppy oikee K yli kivi alussa, 5. Vasen nopee pitkä, aukee 140. Vasen eri plus pitkä, 5. Huomio, nyppy oikein nopee 2. Nyppy oikein nopee 2. Vasen nopee viettää 4. Oikein nopee loiva alku. Jatkuu vasen K pitkä pitkä. Sisältä yli, ylös 3. Pikkunyppy täys 100. Oikein ribus 7. Pikkunyppy 4, vasen oikee eri plus 5, varo, pikkunyppy oikee nopee 7, pikkunyppy 8, oikee eri, jatkuu vasen täys 7, oikee K pitkä, nyppy 2, vasen K pitkä 5. Vähän oikee 4. Lyhyt vasen eri miinus 3. Huomio. Oikee nopee. Pitkän pitkä. 4. Vasen K pitkän pitkä. Varo kirraa lopussa nopeeks. 5. Risteys oikee taka. Urat. 5. Nyppy vähän oikeelle 7. Oikee täys miinus. Jatkuu lyhyt oikee täys miinus 6. Vasen eri pitkä lopussa yli 8 alas. Huomio. Vasen nopee. Nyppy 3. Vasen nopee. 4. Nyppy oikealta täys. 110. Oikee K kiree pitkä. Aukee. 6. Vähän vasen 5. Varo kasalla vasen hidas. Sumppu. 7. Vasen plus. Nyppy 4. Nyppy sido vähän jatkuu oikee täys. 6. Nyppy 2. Oikee eri miinus 4. Pikku nyppy vasen eri 7. Huomio oikee nopee 6. Oikee tosi hidas pitkä 3. Vasen eri pitkä aukee ja varo kirraa lopussa sisältä yli 4. Nyppy täys 100. Vasen eri miinus lopussa sisältä yli 5. Nyppy vasenlaisa 6. Oikee eri plus pitkä 8. Huomio risteys vasen takapaali sisällä. Lyhyt vasen täys 100.
oikee täys, pitkän pitkän pitkä, 100. Nyppy 7, risteys, oikee hidas, hämää kapeelle, paali sisällä. Nyppy vasemmalta 4, oikee K, 4. Vaseri sumppu, 100. Nyppy oikealta täys hyppää, 130. Lyhyt vasen eri kapeelle sillalle, jatkuu. Vähän vasen, nyppy 2, varo oikee tosi hidas, pitkä. Vasen K, 3, vaseri miinus. Vaseri miinus, 4 ylös. Pikkunyppy vasemmalta 4, nyppy oikee eri plus 3, oikee eri plus, sumppu 100. Pikkunyppy jatkuu lyhyt oikee täys miinus 7. Nyppy täys 8, nyppy vasemmalta sidoo vähän 110. Nyppy 5, risteys vasen hidas kapee 130. Pikkunyppy lyhyt oikee eri miinus. Lyhyt ase täys, 100. Lyhyt ase helppo, jatkuu lyhyt oikee helppo kivi sisällä. Nyppy 4 alas oikee eri hämää. Keskellä, pitkän pitkän pitkä, hämää keskellä, pitkän pitkän pitkä. 3 kivi. Vasen helppo, 4. Vasen eri plus pitkä, yli 3 nypy, 6. Lyhyt asen täys, nyppy 5, vähän oikee 5 huomio, oikee K, maali. Oikee K, maali. No. Tuommoinen aloitus. Vähän ikään oli semmoinen pehmoinen alku siellä itsellä, mutta... Joo. No. Mutta tota niin... Tästä se lähti. Hyvin hyppäs siinä. Joo. Kun mä aikaisemmin sidoin vähän, se ei oikein lentänyt mihinkään, mutta... Terve! Paljon sinua ajettiin? 11.43 olisi minulla tämmönen. Vitu hyvä aika sit tuli. No. No mä sidoin monta paikkaa turhaan, ei noussut ilmaa edes. Ja sit mä tohon mä sidoin vähän vähempi, niin kyllä se sitten... Tuli ilmat pihalle just siinä kun... Ai tuli. Ja sit se risteykseen, niin ei jäänyt hirveesti tota niin... Se muuten tuli ihan nappi. Se tuli ihan nappi, mä ajattelin, vittu osuuko puuhun, että jos osuu, niin puskuri vaan osuu puuhun, et ei se enempää osu. Joo. Hyvä, se oli hyvä veto. Mennään tähän ihmettelemaan psykkoa. Mennään eteenpäin, mennään eteenpäin. Kato kun me tankataan. Meillä on punktureja jotakin tuolla. Ajettiin nimittäin just semmonen kun